Kiitos, että tulit tänään. Maurizio Patrese, että löydät aikaa meille. Ensimmäinen kysymys. Kuka olet? Mä oon Maurizio Patrese, mennään sanoa 49-vuotias, helsinkiläinen, kasvanut Maunulassa, 75 syntynyt ja tällä hetkellä asun edelleen Helsingissä Punavuoressa ja mulla on 6-vuotias poika. Okei. Mikä oli ensimmäinen kosketuksesi urheiluun? Nyt laitoit pahan. Olisiko se ollut ihan siis pihapeleissä potkinut palloa, jalkapalloa varmaan se ensimmäinen, mitä mä oon niin kuin ajatellut ja pelannut. Okei. Entä mitkä ovat olleet urheiluurasi vaiheet? No mulla oli jokseenkin ainakin vaiheikas, en tiedä oliko niin pitkä ura, mutta mä aloitin ensimmäinen laji, mitä mä pelasin, niin kuin mä kerroin, oli jalkapallo tuolla Maunulassa Helsingin lähiössä, semmoinen kuin Maupa Maunulan pallo. Siitä sitten kokeili kaikkia lajeja Kiffenissä, käsipalloa. Okay. OKK Oulunkylässä, Oulunkylän kiekkokerhossa, vähän jääkiekkoa, sekä ei ollut mun juttu. Ja sitten koripallo tuli tuossa varmaan 11-vuotiaana. Siinä välissä mä kerkesin käymään nyrkkeilemässäkin Viipurin nyrkkeilijöissä ja taisin ensimmäisiin koristreeneihin mennä nyrkkeilemään tämmöiset oranssit karhun nyrkkeilykengät jalassa. Et se oli niinku semmoinen kokemus, mistä kaverit vieläkin naureskelee. Et siinä oli tää mun junioriura. Sitten mä pelasin pitkään siellä Maunulassa, niin kun siellä oli semmoinen paikallinen seura Kiri 60, kenellä oli miesten ykkösdivarijoukkue, mutta junioripuolella meitä oli minä ja sitten tämä valmentajan poika Toni Leikas Toni ja meillä oli tosi vähän junioreita siinä joukkueessa. Tosi usein treeneissä oltiin minä valmentaja ja vaan hänen poika ja siellä mä pelasin tosi pitkään, mutta mä pääsin sitten aika nuorena siihen miesten edustusjoukkueen rinkiin mukaan. Mä olin varmaan 13-14, kun mä olin treenaamaan jo miesten kanssa ja mä luulen, että se oli semmoinen niin kuin yhden vaiheen kääntävä juttu, että mä pääsin niin kuin miesten kanssa harjoittelemaan, kyllä silloin tavallaan se fyysisyys on ihan eri luokkaa. Ja kehityin siellä ihan selvästi, niin kuin otin askeleita eteenpäin. Ja sitten huomasin, että tässä koripallossa on semmoinen yhteisö ja niin kuin laji, missä mut hyväksytään, niin kuin missä mä olin hyvä. Ja sitten jossain vaiheessa sitten tuli nuorten maajoukkuetta kaikki, mutta mä muistan, mä katsoin semmoista Suomessa on semmoinen bidibasket-joukkue, mikä lähtee sitten, onko ne 13-vuotiaana USA:han pelaamaan paikallisia joukkueita vastaan ja mä en mahtunut siihen joukkueeseen. Mä katsoin niitä nimiä siinä listassa ja niitä pelaajia. Sitten mä jotenkin joku lamppu syttyi, nyt mä alan treenaa tosi paljon. Mä olin varmaan 13. Sitten mä jollain, mä en tiedä mistä se tuli, mutta sitten mä niin aloin itse vaan, ei ollut mitään tämmöisiä urheilukoulujärjestelmiä, tai ainakaan mä en tiennyt niistä. Niin mä aloin treenaa 2 kertaa päivässä. Eli heti koulun jälkeen mä menin tonne kisahallille. Mä olin siellä 2 joka päivä heittelee ja juoksee ja pelaa ja sieltä suoraan illalla omiin näihin miesten treeneihin ja sitten kotiin ja viikonloppu ihan sama juttu, että mä heräsin, menin omiin treeneihin ja sitten illalla vielä kisahalliin. Mä lisäsin sitä määrää tosi paljon ja sitä kautta se sitten varmaan se kehityskin tapahtui. Mutta edelleenkin mä en ole niinku tietoinen siitä, että mistä se niinku, tavallaan se sisäinen motivaatio tuli. Et joku vaan oli, että mä rakastin niin paljon korista. Ja millainen merkitys koripalloa on elämäsi? No siis tosi iso merkitys. Niin mä kasvoin lähiössä nimeltä Maunula. Siellä oli tosi paljon sosiaalisia haasteita. Siellä oli paljon työttömyyttä, tosi paljon päihteitä, rikollisuutta. Tosi iso osa kavereista, ketkä on vielä täällä niin kuin, tai ei vankilassa, niin mulle se urheilu oli, ei nyt sanota siellä, että ei mun koskaan ollut semmoinen olo, että mä olisin niin kuin ollut
luonteeltani millään tavalla paha tai suuntautunut tekemään pahoja asioita, mutta kyllä se vahva riski oli siellä niin kuin taustalla. Että kyllä tässä varmaan vähän semmoinen, niin kuin, en yritä mitään ehkuttaa mitään vähän samantyylistä kuin jenkkitarinaa, missä nuoria poikia pelastetaan. Mutta kyllä mun kohdalla se oli ihan niin kuin konkreettinen, että se urheilu oli semmoinen, se oli turvapaikka, se oli osittain myös vähän semmoinen pakopaikka, että siellä oli aina hyvä olla. Ja se oli niin kuin asia, minkä parissa mä sain tehdä jotain positiivista. Mä en ollut niin akateeminen eikä mä olin tosi energinen lapsi, niin mun oli tosi vaikea istua paikallaan tai olla kouluspaikalla tai yleensä keskittyä. Niin urheilussa, niin kuin mä sanoin, mut niin kuin hyväksyttiin ja mulla oli tietyt sitten geneettiset edut, mitkä varmasti tulee niin kuin mun isän puolelta, että oli niin kuin tosi urheilullinen, että se urheilullisuus tarttui, jos mä harjoittelin jonkun verran, niin sieltä löytyi semmoinen luontainen paikka, missä mä sain kasvaa. Sä oletkin vastannut myös seuraavaan kysymykseen. Miten urheilu on auttanut sinua löytämään paikkasi Suomessa? No siis mä voin vastaa lisää. Kyllä se on myös niin kuin, kun tulee tuollaiselta niin tietystä sosiaaliluokasta, niin kyllä mä aina ehkä silloin nuorempana koki jonkunnäköistä sellaista niin kuin, mikä olisi oikea termi, niin kuin, mä yritän löytää semmoisen termin, mikä on hyvä laittaa. Se oli niin no mä vastaan myöhemmin, jos tulee mieleen. Joo, mä yritän toistaa niitä kysymyksiä myöhemmin. Mä en viitin käyttää sanaa alemmuuden tunnetta, mutta siis sille, että se oli kumminkin semmoinen niin kuin paikka, eli kun kasvoi lähiössä ja tuli semmoisesta niin kuin sosiaaliluokasta, missä niin kuin ei välttämättä ollut asiat taustalla niin hyvin kuin kaikilla muilla, niin sitten kun pelasi esimerkiksi maunulainen joukkue pelaa Tapiola Honkaa vastaan, mistä tulee lapset niin kuin Range Rovereilla ja hienoilla vaatteilla, niin sitten tavallaan me pystyttiin ainakin sillä urheilulla osoittaa, että me ollaan niin kuin, haastaa niitä. Kyllä haastaa, että me ollaan hyviä ja sitten niin kuin myös kulttuurallisesti, että mun isä on Jamaikalta ja äiti täältä et tavallaan silloin jo oli niin kuin näitä tummia jenkkivahvistuksia täällä ja ne oli normaalisti niitä joukkueen tähtiä. Niin tavallaan se, että näytti erilaiselta, niin se oli itse asiassa positiivinen asia siellä korisyhteisössä. Ei niinkään, sitä kautta ei tullut mitään niin kuin negatiivista. Luuletko, että sä antanut koko joukkueelle myös positiivinen energiaa? No siis kyllä mä muistan aina sitten, että joskus vastustajajoukkueet katsovat, että hei, noilla on jo juniorissa niin jenkkivahvissa. Mä sanoin, että hei, kyllä mä oon ihan suomalainen, mutta selkeästi että se nähtiin niin kuin myönteisenä asiana, niin se oli varmasti yksi semmoinen niin kuin tavallaan asia, minkä takia siihen yhteisöön oli kiva jäädä. Mulla käy edelleen niin, kun mä menen kauppaan, että siellä kaupassa puhutaan englantia mukaan. Onko se samanlaisen kokemuksen sillä kentällä, että tuumari puhuu yhtäkkiä englantia sun kanssa? No ei välttämättä siis pelissä tapahtunut. Mulla on yksi ainoa niin itse niin ottelutapahtumassa. Me pelattiin Eurocupia Telekom Bonnin saksalaisen joukkueen kanssa. Me pelattiin Partizan Belgradiin vastaan, niin siellä joskus fanit niin teki tätä monkey chantingia, kun mä heitin vapareita. Et se on ehkä ainoa tämmöinen suora rasistinen kokemus, mitä mulla on. Mä oon niin kuin siitä onnekkaassa asemassa, että mä tiedän myös, että kaikille ei ole ollut näin hyvä niin kuin tilanne siellä urheilussa. Mutta sitten taas niin kuin normaali elämässä, niin totta kai niin kuin kaikki, ketkä me ollaan POC-ihmisiä, eli ihmisiä, ketkä saattaa olla erinäköisiä, eri värisiä, niin totta kai sit normaali elämässä on useita kokemuksia, mistä mä en ole hirveän niin kuin iloinen, mutta me kaikki koetaan ne eri tavalla ja mulle niistä ei ole jäänyt niin vahvoja traumajälkiä, että mä olisin vaikka tosi vahvasti traumatisoitunut tai vihanen tai
että mä oon onneksi kumminkin vain näin tummea ja jotenkin mä puhun hyvin suomea ja kasvoin suomalaisessa yhteisössä, mutta on aina otettu hyvin vastaan. Ainakin silloin, kun niiden ihmisten parissa, jotka haluaa tutustua muuhun. Ja sitten mulla on 3 vuotta vanhempi isoveli, että se kyllä katsoo aina kouluissa sun muut, että mua ei kiusata. Ja, siitä mä oon hänelle aina ollut tosi kiitollinen. Onko hän myös niin urheilullinen? Mä en tiedä, onko se niin urheilu, mutta häntä ainakin pelättiin. Se oli hyvä asia. Voisiko olla myös, että koripalloa Suomessa on sellainen edeltäjä, että on aina vähän kypsempi niissä kysymyksissä kuin joku muu lajit kuin jääkiekko esimerkiksi? Kyllä mä luulen, että koripallossa ollaan tietyllä tämmöisessä tietynlaisessa vuorovaikutuksessa edellä. Ja se jo koripallon historiassa se on korkeakoululaji, että ihmiset on tosi kouluttautuneita. Totta kai sielläkin on tietynlaista konservatiivisuutta, mutta se ei mun mielestä ole niin vahvasti me tämmöisiin ääri-ilmiöihin. Jopa jalkapallon, mikä parissa mä nykyään myös teen töitä, niin sieltä taas se on niin paljon globaalimpi laji ja pelaajia tulee ihan joka maailmankolkasta Suomeen, niin Afrikasta sun muualla, niin siellä on taas ihan erilaiset haasteet. No, sä mainitsit jo, että sä pelasit myös Bonnenissa ja missä muissa maissa sä pelasit? Joo, ensinnäkin mä lähdin Helsingistä, pelasin ykkösdivisioonassa täällä siellä mun vanhassa seurassa. Taisi olla silloin jo se tuli tavallaan se taso tuli vastaan, että mä oli sen ykkösdivarin paras tai parhaimpia pisteiden tekijöitä ja sitten menin Forssaan. Se oli vähän sama kuin olisi mennyt ulkomaille. Mä olin siellä 2 vuotta, pelasin Forssan alussa. Silloin vielä niihin aikoihin oli vielä tämä urheilujärjestelmä, joka oli TUE, työväen urheiluliitto ja sitten oli SVULLI, eli oli vielä tämä jako. Eli mä pelasin aina työväen seuroissa ja menin tämmöiseen kuin Forssa alkuun. Silloin korisliigaa 2 vuotta siellä. Sieltä lähdin sitten Ruotsiin, Uppsalaan. Me pelattiin Forssa Alun kanssa tuolla Eestissä turnauksessa. Siellä oli ruotsalainen joukkue ja sitä kautta siellä oli semmoinen jenkkikoutsi kuin Kelly Grant ja näki mun pelaavaa. Sitten tuli tämä Bosman-sääntö silloin just 95, milloin eurooppalaiset sai siirtyä vapaasti pelaamaan. Sitten mä lähdin Ruotsiin eka kausi Uppsalassa basketliigan ja sieltä sitten kesällä menin Italiaan Trevisoon. Siellä on semmoinen kesäliiga, kun tämä Bosman-sääntö muutti sitten tätä pelaajamarkkinaa aika paljon. Ja siellä oli kesäliiga, mihin tuli pelaajia ympäri Eurooppaa, nuoria lahjakkaita pelaajia. Ja sitten siellä pelasin hyvin ja sitten siellä oli Bayer Leverkusenin pitkäaikainen valmentaja Dirk Bauerman. Ne oli voittanut 10 mestaruutta putkea taisi silloin. Ja sitten sieltä sitten se tykkäsi musta ja mä sainasin sitten sinne Leverkuseniin 3 vuoden sopimukseen. Ja sieltä sitten finaaliottelun jälkeen sitten 3 vuoden jälkeen tietty ei jatkunut yhtenevinä. Sitten mä menin Telekom Bonniin vuodeksi ja sitten siitä vuoksi Oldenburg, Oldenburg siellä, eli yhteensä 5 vuotta Saksassa ja sitten takaisin Suomeen ja sitten pelasin tää korisliigaa taas muutamia vuosia. No, millä tavalla se urheilukulttuuri on erilaista Suomessa kuin niissä muissa maissa? No siis totta kai se lähtökohta jo, että jopa nykypäivän totta kai korisliigassa niin pelaajat on paljon enemmän ammatikseen pelaavia pelaajia, mutta silloin kun mä olin nuori ja pelasin, niin mä sanoin, että se oli ehkä enemmän semipro, eli suurin osa pelaajista joko opiskeli tai kävi ohessa töissä. Mutta se, että jo se lähtökohta siihen urheilemiseen Keski-Euroopassa, että ne pelaat ammattilaisia, niin maksetaan siitä ihan kunnon palkkaa ja ne harjoitusmäärät
niin kuin, että kyllä täälläkin harjoitellaan, mutta kyllä se Euroopassa oli sitten niin kuin näissä huippumaissa ihan eri tasoa. Miten otettiin sut vastaan siellä Italiassa ja Saksassa ja Ruotsissa? No siis, että me oltiin niitä ensimmäisiä suomalaisia, niin kyllä mä voisin kuvitella, että me tehtiin sitä niin kuin, tavallaan maaperää ehkä vähän, ainakin ne, ketkä onnistu ja meni sinne, niin vähän suotuisin. Nythän Saksassa on tosi paljon suomalaisia pelaajia ja valmentajia, mutta kyllä mä luulen, että meitä ehkä enemmän katsottiin. Se on vähän sama kuin Suomeen tulisi Italiasta jääkiekkopelaajia. Et ei meillä ollut sellaista niin kuin hyväksyntää, niin kuin mä voisin kuvitella, että nykyään toi Susi-jengi on saanut hyvin niin kuin sitä maaperää parannettua yksittäisille pelaajille. No millaista työtä sä olet tehnyt urheilun parissa sun aktiivin uran jälkeen? No siis mä tulin takaisin, oliko se 2002, niin kyllä se oli mulle ihan selvää, että mä en ole ikinä ollut niin kuin, siis rahaa tarvitsee, että voi elää ja tehdä asioita, mistä tykkää, mutta kyllä mulla oli niin kuin tosi selkeä se, että kun on samanlaiset taustat kuin mulla, että mä haluan tehdä asioita, mitkä parantaa niin kuin, tietynlaisten niin kuin lasten asemaa Suomessa. Sitten mä oon ollut eri järjestöissä töissä, perustanut järjestöjä, ollut perustamassa säätiöitä, luonut tosi monia ohjelmia ja projekteja taantuvia kaupunkialueilla, missä niin kuin on lapsia, ketkä on riskissä syrjäytyä syystä tai toisesta. Että se on mun semmoinen elämäntyö, minkä mä haluan jättää tänne Suomeen. No minkälaisia haasteita sillä työssä sä näet nykypäivänä Suomessa? No varmaan ehkä se, niin kuin, että jos me puhutaan liikunta- ja urheilukontekstissa, nyt mennään tosi niin kuin tämmöiseen laajaan yhteiskunnalliseen ongelmaan, mihin niin kuin esimerkiksi tässä mun uudessa seurassa Pikkukettubasketissa pyritään pureutumaan, on se, että meidän urheilujärjestelmähän perustuu siihen, että meillä on urheiluseuroja, mitkä sitten järjestää sitä toimintaa. Kun taas sitten Yhdysvalloissa tai jossain Euroopan maissa, niin koulussa järjestetään se kilpailutoiminta, mutta meillä on urheiluseurat, mitkä pääosin rahoitetaan vanhempien taskuista ja sitten saa tietynlaisia yhteiskunnallisia tukia. Niin siinä on käynyt semmoinen niin kuin murros, että jopa näissä ideologisesti periaatteessa niin kuin taloudellisesti mahdollisissa lajeissa niin lapset ja tietyt nuoret jää ulkopuolelle. Jos me puhutaan vaikka koripallo, jalkapallo, missä niin kuin, ei tarvita muut kuin kengät ja pallo periaatteessa, että sä voit harrastaa sitä. Niin ne seuramaksut, tässä on ollut tosi paljon mediassa nyt niistä seuramaksuista, että ne maksut on noussut. Se ei ole niin kuin, seurojen vika, se ei oikeastaan olisi liittojen vika, vaan se on myös niin kuin, se on tämä taloudellinen kehitys ja se, että niiden asiakas niin kuin pohja perustuu keskiluokkaisten perheiden lapsiin, kenelle sitten on varaa maksaa pääosalla ne. Ja siinä on nyt käynyt mun mielestä semmoinen ongelma, että sitten taas niin kuin vähän alempaa sosiaaliluokkaa olevat nuoret lapset, niin ne ei sitten pysty kilpailemaan. Ja ne sitten on näissä kuntien järjestämissä matalan kerhon ryhmissä, mitkä on sitten maksuttomia, mikä on mun mielestä ihan absurdi ajatus, että me mietitään, että tietty sosiaaliluokka, ketä tulee alempaa, kun me mietitään muualla maailmaa, Etelä-Amerikkaa, Yhdysvaltoja, no vaikka jotain Euroopan maita, niin kyllä normaalisti ne, että jos me pitää kilpailu, ei edes yhteiskunnallisesti, miten tärkeää olisi saada nämä lapset sitoutumaan mukaan, koska siellä on ihan selkeät niin kuin haaskeet siitä eksklusiivisuudesta, jos asuu tietyllä alueella, mutta ihan myös kilpailumielessä, että, niin kuin, että normaalisti juuri näistä sosiaalisista lapset, niillä on se niin kuin nälkä tehdä tosi paljon töitä ja ehkä se urheilu saattaa olla jopa ainoa keino niin kuin yhteiskunnassa eteenpäin. Et meillä on tapahtunut tämmöinen kehitys, siihen jotenkin haluaisi löytää parempia työkaluja, mitä me tällä hetkellä niin kuin yritetään tehdä. No se on aika selvää, että urheiluun kuuluu myös kilpailu ja jos jätetään niitä lapset sinne koulun pihaan, missä on maksuton,
missä on sitten se urheilupolku. Se voi olla kapea, mutta se motivaatio pitäisi olla. Sillä pitää joku pieni hissi olla, että sä pääset ylöspäin. Ja miten järjestetään, jos on vaan koulu tarjoaa semmoisia? Niin siis molempia tarvitaan. Se on ihan selvä, että me tarvitaan niitä, mihin kaikki saa tulla ja missä se on enemmän niin kuin sellaista vapaamuotoista ja kivaa, eikä välttämättä tarvitse olla niin ohjattuakaan. Se on tosi tärkeää, mutta niin kuin unohtamatta sitä, että se tavoitteellisuus on myös tosi tärkeä asia. Mun mielestä niin Henrik Detman siinä on osunut niin kuin asian ytimeen, että se sanoo aina, että niin kuin vaatiminen on välittämistä. Kyllä me nyt kumminkin sitten, että me niin jotenkin demonisoidaan sitä kilpailua, tietyt tahot demonisoi sitä, koska varmasti silloin kun aikanaan, jos sitä on tehty niin kuin väärillä pedagogisilla taidoilla, valmentajat tai joku liikunnan opettaja voi hyvinkin traumatisoida nuoria siinä, mutta niin kuin, että oikein tehtynä ja oikein toteutettuna, niin tavoitteellinen toiminta antaa tosi paljon työkalua ihan normaali elämään, että sä pärjäät työelämässä, niin kuin vuorovaikutuksessa, ystävien, perhe, kaikkien kanssa, että sieltä tulee semmoisia perussääntöjä ja kokemuksia, tunteiden säätelyä, voittamisen, häviämisen niin kuin sietämistä ja kaikkia semmoisia taitoja, mitä sä et oikeastaan voi niin nuorena lapsena saada mistään muusta, mutta se tosissaan vaatii niin kuin sen, että ympäristö on turvallinen, sulla on hyvä pedagogisesti niin kuin osaava valmentaja. Mutta niin kuin, että jotenkin toivoisin, että siitä vastakkainasettelusta päästäisiin pois ja puhuttaisiin oikeasti niistä oikeista asioista. Mutta tässä meillä on suuri haaste tällä hetkellä, että noin, niin kuin, kyllä mä sanoisin, että melkein 30% meidän niin kuin nuorista, kenellä olisi potentiaalia, niin ei ole mukana kilpailutoiminnassa. Ja sen lisäksi tuli se ilmiö, että keskiluokalaiset vanhemmat vievät lapset sellaisen maksullisen lisäharjoituksen, että saada parempi potkutekniikka, 1-1 tilanteita. Ja jos olet jo vähän ei samasta lähtökohtaista, sitten on vaikea päästä sinne mukaan. Joo, ja siis mä oon itse, en halua ketään syystä, mä oon itse keskiluokkaa, niin mä oon osa tätä järjestelmää, mun poika pelaa seuroissa ja mulla on onneksi semmoinen asema, että mä pystyn niinku ne maksut hoitamaan, mutta ihan samalla hänelläkin on niinku yksilövalmentaja. Näin tämä kehitys menee. Miten sä näet se tulevaisuus? Missä? Just tästä kehityksestä. Onko siellä joku stoppi jossain vaiheessa? Mun mielestä pitäisi nyt ehkä vetää vähän jarruja ja niin kuin aidosti miettiä. No nyt esimerkiksi katsoa meidän olympiamenestystä, niin kilpailupuolellakin. Kyllä tässä on nyt ainakin yksi asia, mikä olisi niin kumminkin mun mielestä aika helppo yhteiskunnallisesti korjata. Kyllä meidän pitäisi luoda tietynlaisia niin kuin järjestelmiä ja viedä vähän sitä vastuuta pois sieltä seuraa, tuoda sitä takaisin kouluihin tässä kilpailutoimin, hyödyntää sitä logistiikkaa ja niitä olosuhteita, mitä kouluissa on ja jotenkin integroida niitä seuroja paremmin sinne koulun sisään ja luoda semmoisia näihin isompiin kaupunkeihin niin tämmöisiä putkia, missä lapsella olisi sitten tietyissä lajeissa vähän niin kuin helpompi harrastaa taloudellisesti. Se on taas vastaan siihen viimeisen kysymyksen, mitä haluaisit korjata, mutta meillä on vielä yksi kysymys sulle. Millä tavalla sinä tekisit urheilumaailmasta oikeudenmukaisemman ja paremman? No, mä taisin jo vastata, että miten mä tekisin. Mä teen sitä jo konkreettisesti. Just toi, että mun mielestä tilanne ei ole niin huono kuin annetaan. Kaikki ääriilmiöt ja epäoikeudelliset asiat, mitkä on urheilussa, niin totta kai niin kuin se ilmapiiri tai ne haasteet, mitä on yhteiskunnassa ihan normaalisti, niin on jotenkin absurdia ajatella, että ne ei jollain tavalla myös kosketa niin kuin urheiluyhteisöjä, mutta totta kai lajien ja eri lajiyhteisön välillä on erilaisia, niin kuin on varmasti paljon eroja, mutta niin kuin, pääosin mä uskon kumminkin, että pääosin siellä on, ainakin täällä Suomessa on tosi terveet
niin kuin lähtökohdat, meet sä mihin urheiluliikuntaharrastukseen tahansa. Mutta kyllä se ehkä mun kohdalla on se, että se osallisuuden lisääminen, että sen oikeudenmukaisuuden niin korjaaminen, että kaikilla olisi aidosti niin kuin mahdollisuus osallistua. Paljon kiitoksia.